Tervehdyksiä tämän kanavan katsojat. On tietysti ihan totta, kun puhutaan tästä Gazan sodasta tai tästä Israelin ja palestinalaisten välisestä konfliktista. Onhan se hirveätä, kun ihmisiä kuolee. Jos naisia ja lapsia kuolee, se on epäilemättä siellä on kuollut Gazassa. Ja se on hirveä asia. Se, että TikTokissa ja muualla esitetään sitten hyvin yksipuolisia versioita, ja erityisen julmia versioita, niin se on tietysti vähän sellaista, jossa haetaan palestiinalaisille tukea ja mielipiteitä Israelia vastaan. Eikä Israel nyt varmasti mielellään siellä Gazassa uhraa sotilaitaan ja koko kansakunnan voimavaroja. Mutta tilanne on se, justiinsa juttelin tässä sieltä Israelista tulleen vieraani kanssa, niin hän sanoi, hän on siis, tämä vieras on hyvin rauhanliikkeen kannattaja ja hän ei ole mikään äärioikeistolainen, on enemmänkin, sanotaanko, pikkusen vasemmalla. Siis siellä vasemmisto Israelissa tarkoittaa ja oikeisto sitä, että oikeisto ei halua antaa periksi palestiinalaisille yhtään mitään. Ja vasemmisto on sellainen, joka haluaisi neuvotella ja antaa vaikka maata saadakseen aikaan rauhan. Mutta nyt se vasemmisto on siellä hyvin hajanainen juuri näiden terrori- ja muiden iskujen takia. Ja nyt tämä terrori-isku, niin se on aika lailla unohtunut, miten raaka se oli. Et tuskin israelaiset olisivat ikinä kuvitelleetkaan, että voisi tapahtua niin, että sieltä tulee palestiinalaisia Hamasin terroristeja ja he tosiaan kiduttavat ja tappavat ihmisiä, naisia, raiskaavat ja näin poispäin, niin se oli sellainen, joka oli niin kuin sanotaanko yllättävän raakaa, mitä se toiminta oli. Eli israelilaiset, juutalaiset ajattelevat sillä lailla, ja monet arabitkin ajattelevat näin, että se Gazan sota pitäisi saada mahdollisimman nopeasti ohi, mutta tämä Hamas pitäisi saada kukistettua. Sen johtajat pitäisi suoraan sanoen saada pois päiviltä. Ja nyt tämä Rafihim, niin se on viimeinen näiden Hamasin johtajien tukikohta. Siellä he ovat saaneet olla ihan rauhassa ja myöskin siinä on sitten se Egyptin raja ja siellä on ne tunnelit. Ja nyt sitten Yhdysvallathan on aika rajusti käyttäytynyt. Siis Biden on nyt sitten meidän media suurin piirtein ylistää häntä näistä toimenpiteistä, vaikka hän käytännössä ole tehnytkään, mutta siis hän on puhunut. Eli toisin sanoen hän on sanonut, että Yhdysvallat ei toimita nyt sitten vähän aikaan aseita toistaiseksi, ja se on paljastunut, että se ei ole totta. Kyllä Yhdysvallat on toimittanut, se on vaan tämmöistä medialle puhuttua, koska Bidenilla ei ole varaa toisaalta suututtaa niitä Yhdysvaltain juutalaisia, mutta ei myöskään sitä, vaan nämä amerikkalaiset yleisesti ottaen tämän terroriteon takia, niin on aika paljon nyt Israel myönteisiä. Ja sitten myöskin nämä herätyskristityt. Biden pelkää sitä, että jos hän liikaa ärsyttää niitä, niin sitten ne tulee kaikki vaaliurnille ja sitten hän häviää varmasti vaalit. Ja joka jo nytkin näyttää hyvin mahdolliselta, mutta se vaan vahvistuisi. Mutta joka tapauksessa niin sitten Israelin hallitus Netanyahun suulla ilmoitti, että jos ei Amerikasta tule ohjuksia ja muuta, niin he hoitaa tämän itse. Koska siis varsinaisesti ohjukset ja Yhdysvaltain tuki tarvitaan silloin, jos isketään sinne Iranin ydinlaitoksiin. Niin silloin tarvitaan kaikki amerikkalainen tuki. Sitä varten siellä ne kaksi tukialosta seuraa siellä Välimerellä. Eli toisin sanoen nyt Biden pelaa ikään kuin kaksilla rattailla. Hän viestittää toiselle porukalle toista ja toiselle toista. Mutta joka tapauksessa se, että hän taas antoi jonkun epämääräisen lausunnon
siitä, että voi olla, että Israel on syyllistynyt johonkin laittomuuksiin tai näin, niin sehän ei ole millään lailla sitova, eikä siis, ja että tutkitaan, onko amerikkalaisia aseita käytetty jollakin lailla väärin tai jotakin sellaista. Se on vaan puhetta, jolla yritetään näitä palestinalaismyönteisiä tyydyttää. Ja tilannehan on se, että Biden ei pysty enää vaalikampanjaansa kunnolla käymään. Hän on vähentänyt niitä, hän käy vaan ihan muutamassa, ja media hakemalla on sovittu jo, mitä hän sieltä puhuu etukäteen, koska ei tiedä sitä, että jääkö hänen lausetkin kesken. Ja hän on ainoastaan, hän ei ole esittänyt mitään uusia toimintamalleja, mitään ratkaisuja mihinkään. Hän on vaan haukkunut mahdollisimman törkeällä tavalla Donald Trumpia, vastustajansa. Siis niin hän on koko ajan tehnyt, mutta nyt media, kun ei ole mitään muuta sanottavaa kuin tämä, niin hän lyhyesti käy haukkumassa tämän kilpailijansa. Ja aina mitä törkeimmillä sanakäänteillä. Että Trump jää ihan toiseksi näissä törkeilyissä, mitä Biden on nyt harrastanut. Hän on harrastanut sitä koko ajan, mutta meidän media ei sitä ole oikeastaan tietystikään noteerannut, koska Biden pitäisi olla sellainen sankari, joka vaan sitten huumoria. Siis se on kummallista, kun Trump käyttää sarkasmia koko ajan ja sitä ei ymmärretä, että se on huumoria, vaan se on ihan niin kuin vakavasti otettavia lausahduksia. Mutta kun Biden sanoo jotakin törkeetä, niin se onkin vaan huumoria. Eikö erikoista? Mutta joka tapauksessa niin näissä yhteydessä sitten Biden sanoi siis sen, että Israelin on voinut tehdä jotain laittomuuksia tai jotain muuta. Mutta se johtui siis siitä, että yleisö puuasi hänelle. Siis sitähän Suomessa sanotaan, että mihin taas Biden menee, niin pääasiassa yleisö puuaa häntä. Ja vastustaa hänen, siis hänen kannatuksensa on todella alamoissa. Ja hän käy vain pakollisissa tilaisuuksissa, semmoisissa, mistä hän ei voi olla pois. Ja hänen esikuntansa on ilmoittanut, että hän puhuu niissä hyvin lyhyesti. Muutaman sanan lukee, mitä hänelle on sinne papereihin kirjoitettu. Eli tämmöinen tilanne nyt sieltä Amerikan tilanne on. Mutta Israelin tilanne on nyt se, että Israel on nyt jo päässyt sinne Rafimiin jollakin lailla. Kaikkia yksityiskohtia emme tiedä, mutta että se operaatio on siellä käynnissä. Ja tämä meidän vieras sanoi, että siihen on Israelin rauhan liikkeenkin tuki. Siis nyt tähän, koska he laskee sen, että ne on ihmiskilpinä on pidetty näitä kaasalaisia ja että on kaasalaisillekin parempi, että se Hamasin johto saataisiin kiinni tai eliminoiduksi, koska se Hamasin johto käyttää näitä ihmisiä ihmiskilpinä ja on tuonut heille hirmuisen huonon elintason ja käyttänyt ne rahat, mitkä on tarvittu ihmisten hyvinvointiin, niin aseisiin ja omiin luksuselämään. Nämä Hamasin johtajathan viettää täysin luksuselämää, kun taas kaasalaisilla ei ole ollut pitkään aikaan siis siellä Hamasin hallinnan alla kovin on ollut ruuasta ja leivästä ja venestä ja kaikesta pulaa. Ja nyt siis tämä tuntuu olevan, että Israelin juutalaiset ja myöskin monet arabit ovat tukemassa sitä, että tämä viimeinen operaatio, missä näitä Hamasin taistelijoita ja johtoa on vielä piilossa, niin että se saatetaan loppuun, tehdään sinne se turvavyöhyke, tuhotaan ne tunnelit, koska nyt pitää muistaa, että Israelinkin arabit, niin ne haluaisi elää rauhassa. Kun ne ohjukset tulee sinne, tai raketit, niin ne ei katsele, ne voi osua arabiasutukseen myöskin. Ja ylipäänsä niin nämä arabit, jotka on Israelissa, he katsovat niin kuin pitkälle tulevaisuuteen, ja heidän niin kuin asemansa siellä Israelissa on parempi
kuin juuri missään arabimaassa. Eli heidän elintasonsa ja muut on siellä paremmalla mallilla. Ja tämän takia he toki toivovat, että se hallitus vaihtuisi, mutta Netanyahu on näiden arabien niin kuin luottohenkilö. Netanyahu on luvannut, että hän estää, että nämä ääriuskonnolliset, äärioikeistolaiset eivät rupea heikentämään näiden Israelin arabien asemaa. Jotain heikennyksiä siellä kuitenkin on ollut, eli vähemmän rahaa on annettu arabikouluille kuin aikaisemmin ja jotain sellaista, mutta että ei nyt kuitenkaan menty mihinkään liian äärimmäisyyksiin. Ja tietysti se on taistelua siellä Israelissa. Se yleinen käsitys on se, että jos kun tämä Gazan sota ohi, niin sen jälkeen tuo hallitus viimeistään eroaa ja Netanyahu ei ole enää pääministeri eikä tule koskaan enää pääsemään pääministeriksi, ainakin näin uumoillaan. Mutta Netanyahu on ollut semmoinen kabeliontti, että hän on aina vaan palannut, vaikka tilanne on näyttänyt mahdottomalta, mutta nyt hänellä alkaa olla jo ikää aika tavalla. Ja sitten arvellaan, että nämä oikeusprosessit häntä vastaan, niin jos ei hän ole enää pääministeri, niin ne sitten voi johtaa hänelle johonkin tuomioihinkin. Mutta aika näyttää, että kyllähän Netanyahun tämä yritys, jossa hän oli mukana, niin varmaan oli se, että saataisiin se niin, että korkein oikeus ei voisi, että sillä niin kuin tavallaan tämmöinen valvonta ja veto-oikeus tavallaan lainausmerkeissä hallituksen ja parlamentin päätöksiin olisi viety. Koska silloin, jos on enemmistö niin kuin nyt Netanyahulla, niin hän olisi voinut tehdä sellaisen lain, että häntä ei voi mistään tuomita. Joku sellainen vapautuspäätös, ja silloin korkein oikeus ei voisi siihen puuttua. Mutta nyt siis näyttää siltä, että tuon korkeimman oikeuden syrjäyttäminen ei oikein ole onnistunut, ja se on ymmärrettävää, mihinkä Netanyahu sitten oikeasti on syyllistynyt, niin se on sitten oma lukunsa, ja se varmasti sitten selvitetään. Useat sanoo, että ongelma ei ole niinkään Netanyahu, vaan hänen vaimonsa, jolla on kallis maku, ja sinne on sitten olisi otettu lahjoja, jotka ei kestä päivänvaloja, joita ei olisi saanut ottaa summaltaan sen verran suuria ja näin poispäin. Mutta se on Israelin oikeusjärjestelmän ja systeemin tehtävä sitten selvittää. Mutta ensimmäisessä vaiheessahan Netanyahu näistä monista syytteistä selvisi niin, että ne eivät johtaneet mihinkään tuomioon, mutta siellä on lisää odottamassa. Mutta joka tapauksessa tämä tekee varmaan sen, että Netanyahu haluaa tuon Gazan operaation viedä loppuun. Ja tässä on nyt tämä mun ystävä tässä sanoi, että siinä on siis sellainen juttu, että ne eivät israelilaiset luota pätkääkään Hamasin lupauksiin. He eivät luota siihen, että ne on nyt siis, että se niiden idea on se, jota esimerkiksi Suomessa on puhuttu, että panttivankia ei kaikkia luovutettaisikaan. Tehtäisiin rauha ja se pitäisi olla pysyvä rauha asteittain, mutta että panttivangeista vain osa luovutettaisiin. Sitten oli puhuttu, että 15, sitten jo 20, ja ne vaihtelee aina, mitä se Hamas. Mutta Hamas pelkää juuri sitä, että jos Israel menee sinne eteläiseen osaan, niin se eliminoi näitä Hamasin johtajia ja joukkoja ja sulkee tämän ne tunneliverkoston, jonka jälkeen ei tule aseita eikä tällaisia. Niin he ovat niin kuin tosissaan peloissaan tästä tilannetta. Ja Israel ei usko mihinkään muuhun kuin siihen, että siis tätä ei Suomen mediassa ilmeisesti ollenkaan sanottu, että Israel vaatii rauhan ehtona, että kaikki pankkivangit vapautetaan
ja kuolleiden panttivankien ruumiit luovutetaan Israelille. Koska nyt hän on mahdollista, että ne vapauttaa tietyn määrän panttivankia ja sanoo, että ne loput on kuollut. Ja sitten myöhemmin ilmetään, että ne onkin vielä panttivankina. Niin Israel ei luota nyt ollenkaan siihen, mitä Hamas sanoo. Koska ilmeisesti tässä on ollut se, että Israel tuli yllätetyksi osittain sen takia, että sillä oli jotkut yhteydet näihin Hamasin johtoon. Hän on koko ajan pitänyt yhteyttä. Ja nämä Hamasin johto vakuutti, että mitään iskua ei olla suunniteltu, ollaan vaan harjoittelemassa. Ja nyt se luotto on siis mennyt koko Hamasiin ja sen takia Israel haluaa sen Hamasin eliminoida niin perusteellisesti kuin se on mahdollista. Onko se mahdollista kokonaan hävittää, on kokonaan toinen kysymys, koska nyt siellä on tietysti vihaisia palestinalaisia, jotka kannattavat henkeä ja vereen ehkä sitä Hamasia. Toisaalta siellä on siis paljon tyytymättömyyttä Hamasin hallintoa vastaan, jota ei ole uskallettu niin kuin ilmaista, koska siellä on ollut aika paha elää, eikä se ollut vain Israelista kiinni mitenkään, vaan Hamasin omasta hallinnosta, joka on hyvin korruptoitunut. Mutta aika näyttää nyt, siellä joka tapauksessa Israelin operaatio etenee ja se on todella riskialtis operaatio, kun siellä on nyt siis hyvin koulutuneita Hamasin taistelijoita, on niitä tunneleita paljon ja sitten on tietysti valtava määrä täysin siviili-ihmisiä ja israelaisten sotilaiden on vaikea tietää, kuka näistä siviileistä on valeasunen Hamasin taistelija. Tämä on tosi hankala tilanne, mutta kaikella riskillä sinne nyt sitten pyritään menemään. Katsotaan, miten tässä käy. Kaikkea hyvää teille. Tilatkaa kanava, kun ei maksa mitään. Kommentoikaa ja peukutellaan. Kiitos paljon. Hei hei.